hyvät ystävät, meillä on järkeä pöydässä, nimittäin paikan kaksi valloittaa Mensan edustaja Teppo Pihlajamäki. Teppo kattoo kutonen ja S. 20 000. Ja lyö parikymmentä tonnia pöytään. Fold. Raise 42 000. No 46 000, anteeksi. Jukka vähän korottaa saman tien. Tää on hyvä reissu. Maksu. Tässä Jukka ottaa aloitteen. Ja otetaan floppi pöytään. Sieltä tulee 9 rouva ja toinen 9. Jukalla on väriveto ja suoran väliveto. Olin. Ja Jukka lyö kaikki peliin. Olin. Ei oo sulla mitään, mutta ei oo mullakaan. Fold. Ja Teppo fold. Teppo ei lähtenyt matkaan. Nää mensalaiset on aivan helppoja. Voi hengittää helpotuksestakaan. Tepolla on rouva pari ja Teppo 50 000. Korottaa saman tien. Luonnollisesti. Teppokin lähti ekaan elämänsä huijaukseen. Ja Hilden kommentoi tilannetta oman sarkastisen tyyliinsä, mutta ei lähde tässä matkaan. Eetu saattaisi lähteäkin tuolla kädellä. Mä katson loppuun kaikki. Ja lyö kaikki peli. Katson. Siinä on kaksi kovaa kättä tällä hetkellä. Joo, toi Eetun kurkojätkä Olin on ehkä vähän kyseenalainen. Teppo on pelannut aika tiukasti ja en usko, että tossa tilanteessa Eetu voi ajatella, että kurkojätkä johtaisi. Eikä nouse sieltä ja näin. Siinä käy, että Eetu putoaa toisena pelaajana tästä pois. Teppo Pihlajamäki hänet pöydästä pudottaa. Onko nyt, Ville, tänään sun mielestä semmoinen päivä, että kaksi parasta pelaajaa meni jatkoon? Teppo pelasi hyvin, aika tiukasti, mutta Juha oli loistava. Juha pelasi huikeat pokeria tänään. Katsotaan, onko tämä nyt sitten loppuun asti A vai B-peli vai mikä peli. Eli ratkaisun hetkiä aletaan seurata. Kurko jätkä Juhalla, se on heads upissa aika selkeä Olin käsi, kun tasot on näin korkealla. Pitkä ilta on takana, jakoja takana, jo yli 80, eli tässä ollaan pyöritelty korttia aika tavalla jo tähän mennessä. Ja Tepolla tällä hetkellä etu S-hailla, kun otamme flopin, ja sieltä tulee 6, 3 ja 4. Tepolla on siis päistä auki suoran veto, ja S-hai johtaa yhä. Ja sitten 2. Se on suora. 2, 3, 4, 5. Ja 6:nenkin vielä siihen. Teppolle vielä 7 suora. No 5 kortti suora riittää. Niin riittää. Teppo otti varmaan päälle 7 suoran siihen ja syö siinä aikamoisen kasan nyt Juhalta stäkkiä. Maksu. Teppo vain maksaa S9:llä, joka on kyllä hyvä heads up käsi. Olin. Mutta miksi Ville vaan maksaa? Miksi ei korottanut? Tämän takia Juha painoi Olin ja Teppo teki nopea helpon maksu. Juha ajoi tähän miinaa kyllä ihan täydellä vauhdilla. 8, S7. Parempi käsi pitää. Näyttää siltä, että Teppo voittaa tämän alkuerän. Joo, nyt on alkuerän voittoratkaisut kenties käsillä, kun otamme tööniä tuohon pöytään. Ja se tulee sieltä ja se on 4. Se on game over. 100-0 Tepolle. Hyvin ansotti tähän viimeiseen jakoon Teppo Juha. Juha tosissaan kuvitteli, että koska Teppo ainoastaan makso ennen floppia, että hänellä oli kovinkaan hyvää kättä ja Juha sitten tuuppasi kaikki merkit sisään jätkähailla. No niin, no nyt se alkaa selvitä tässä lopulta. Teppo oli niin keskittynyt peli, että ei edes tajunnut voittaneensa. Soitin kotiin, merkit kotiin, voitto kotiin. No. Homma. Näin on tämä. Tarkoitus oli, että mä vien tämän Mensan kaverin aivan ulos siitä pelistä, mutta saakeli, kun se oli kumminkin niin viksu. Viksunkin meidän äireen ja meidän isse yhteensä, niin sen takia se voitti.